No niin, ja jatketaan tätä Switch-kauua taas. Eli nyt me yritetään päästä hyvää loppu. Tämä on helvetin kummitus. Kiusaa meitä koko aika. Tuossa taas. Näitä on kummitus. Kiusaa meitä, että... helvetti! Tuo häijy. Mä en tiedä yhtään, kun se tekee ton tempu. Mä jotenkin osuin siihen, niin pitäis päästä siihen kolmoishuoneeseen. Ui, sä oot siellä. No niin, no kumminkin. Sä oot siinä. Juu, okei, okay. joo. Niin, että ei jää nyt kattomaksi mennä sinne vessan päin. Joo, okei. Okay. Jos mä menen sinne heti sinne alas, tuolla näkyy tekijöiden nimet. Haitos se kaava. Pääsinkö mä suohisenkin, hörrä kummitus tyhmä. Aha. Jos mä voin ottaa tätä vielä, avoin, okei. Okay. Kato, mä oon kaksi avoita, ha. Senkin kummitus. Nyt mä jään nyt kattomaan, asteeksi mä etenä vessahuoneessa, vaan katon se ottaa, että mä katon. Se jää. Sitä vaihtoista myös saamaan, niin ei pääse mun kimppuun, sit se on ehkä mun selän takana siinä loppuhetkessä. Ui, selventti! Tämä oli ihan sitä kieto. Kato! Sun pää on siellä, neiti kummitus. Ota se helvetin pää. Tuu sun takana. Tämä jää kattomaan. Wow. Vittu mä vihaan tota, ei saatana helvetti. Vittu mä oon kusessa. Pum. Tää on sydänsiä pulssutta. Tätä sairastaa peli. Tämä jää kuolemaan sinne sun helvetin huoneeseen, senkin kummitus. Mä tiedän, että sä oot siellä. Tämä meneekö mun taas jotain pielle? Tämä tiedän, että se ei saa osu siihen juttu. Okei, tää meni pieleen täs. Okei, mä tiedän, että se ei saa vaan osua siihen. Koska mun mielestä se oli mun takana. No, jäädään miettimään tätä. Edelleen. Mä en mene tonne. Moi.